Remo täällä ja näin kesäisen lauantai-illan kunniaksi. Olisiko taas kesäkiväveitä luvassa? Ja nyt se on 5/7, eli tää on kolmanneksi viimeinen. Ja näihin kolmeen viimeiseen nyt vähän alkaa pelaajien kokonaisuudet. Kiväve-pelaajien hinnatkin vielä, missä ne liikkuu tällä hetkellä hutissa vieläkin, niin yhtäkkiä ne pomppaa melkein tupla lukemiin, kun tähän videoon te tulette kommentoimaan teidän PSN-nne toivossa voittaa 92 kokonaisuuksinen vuoden joukkue Nino Niederreiter. Viimeisin myynti 182 tonnia tällä hetkellä. Jotenka lyhyt sääntöjen kertaus, osallistutte kommentoimalla arvon sen joskus 3-5 päivän päästä siitä, kun tämä video tulee julki. Kommentissa pitää olla PSN muuta, mitään muuta en vaadi, voi siinä olla jotain muutakin sitten. Vain yksi kommentti per yksi PSN. Tarkistan, että jos on ollut enemmän semmoisia kommentteja, missä on sama henkilö kommentoinut saman PSN, tai sitten jos on samaa PSN ylipäätänsäkään ollut siellä kommentoissa enemmän kuin yhden kerran, tai sitten samalla käyttäjällä kommentoitu enemmän kuin yhden kerran semmoinen kommentti, missä on PSN. Lisäksi siellä käyttäjällä, millä kommentoita pitää olla PS Plussa PlayStationilla, muuten ei voi voittaa. Ja niistä kommenteista sitten arvon sen voittajan, kuten nyt viime viikon giveaway-pelaajan kanssa tulen tekemään. Viime viikolla oli siis giveawayissa Movember Hampus Lindholm. Ja minä olen jo klikkaillut tänne tämän linkin siihen videoon ja lataan siitä kommentit nyt siihen videoon. Elikkä Hampus Lindholmia varten tuli jonkun verran kommentteja taas. Tässä näkyy 253. Koko ajan näyttää vähemmän videolta, mutta se jälleen kerran meinaa sitä, että nämä teidän voittomahdollisuudet kasvaa nopeammin kuin mitä niiden pelaajien hinnat laskee hutissa, koska nähtävästi nyt kun näitä giveawayita nyt alkaa tulla ihan liukuhihnalta, niin jengillä ei olekaan yhtäkkiä enää motivaatiota osallistua niihin kaikkiin enää samalla tahdilla jostain syystä, vaikka siellä olisi käytännössä ilmaista rahaa tarjolla niistä pelaajista, jos vaikka sattuisi voittamaan. Ja nähtävästi koko ajan niiden, jotka jaksaa kuitenkin osallistua, niin niiden voittomahdollisuudet paranee niin kuin koko ajan. Jotenka aloitetaan sitten laskemaan sitä sykettä pikkuhiljaa tästä, että se ei enää nousisi kovinkaan korkealle tästä enää, kun painan voittonappia rumun pärinöiden saattelemana. Hetki koittaa näin. 767? No, okei. Okay. Onko herra legit? On. Herralla on PS Plussa, joten näin, se oli sitten siinä. Elikkä tällä kyseisellä henkilöllä on sitten oikeus seuraavan 3 päivän ajan laittaa minulle viesti, ja sitä käyttää lunastaa sitten lopullinen oikeus tähän Movember Lindholmiin. Jos ei minkäänlaista viestiä mulle tule seuraavan 3 päivän aikana tältä kyseiseltä henkilöltä, niin sitten voitto valahtaa ensimmäisellä varavoittajalle. Siitä kyllä te tiedätte nämä kuviot. Tosi niitä varavoittajia nyt ei ole vielä kertaakaan tarvittu, vaan kaikki 4 edellistä voittajaa ovat olleet tonteella hyvin tunnollisesti. Ja otetaan sitten ne varavoittajat. Nappien painelu on kivaa. Hänellä on PS Plus, joten tässä on ensimmäinen varavoittaja. Ja toinen vielä siitä Laku 007. Hänellä on myös PS Plus, joten se siitä sitten täältä erää. Jotenka viikon päästä sitten taas katselee, että kuka saa oikeuden sitten Niederreiterin lunastukseen, mutta täältä erää sitten viikon päähän siis. Ja tähän video loppuun siis tuo Movember Railin poisantaminen voittajalle, joka oli siis Epu 20 ja vielä jotain muuta asiaa, niin ehkäpä sitten siitä betasta, eli se pitäisi tulla tuosta 5 päivän kuluttua, jotenka siitä tulee sitten aika nopeata materiaalia sitten kanssa. Mä ajattelin tehdä betasta 3 videoa, 1 semmoisen yleisvideon ja sitten 2, niin katellaan niitä, että mitä ne sitten on, mutta semmoista infoa tästä. Ja sitten mitä siitä jatkoa seuraa, niin se on sitten taas mielenkiintoa ylläpitäen, niin enpäs paljasta enempää. Näkemiin tältä erää ja sitten viikon päästä taas. Joten tässä vielä Movember Railin, eli vielä siitä viikko taaksepäin tästä kivövein arvonnasta ja siitä, niin Movember Railin antaminen voittajalle. 65, nähtävästi viimeisen myynti tuossa tiedot täsmää, joten siinä se